Laittomuuden ihmestä puhutaan Paavalin toisessa kirjeissä Tessalonikalaisille. Siellä sanotaan näin ikkäästi. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseen hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä veljet, ette anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään muka meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne pelästyttää. Ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy. Kadotuksen lapsi tuo vastusta joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ettekö muista, että minä, kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin, sanoin tämän teille. Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää, niin että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa ja vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää, niin silloin ilmestyy tuo laiton jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikilla voimalla ja tunnustajalla ja ihmeellä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen. Sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutavan. Mielistyneet vääryyteen. Toinen kirjoitteessa lonikalaiselle luku 2, jakeesta 1, jakeeseen 12. Mutta siis, eikö tämä ole ihan selvää päässelihaa tämä teksti? Tässähän puhutaan ihan selvästi lopun ajoista ja herran päivästä, eikö puhutakin? Hmm. No ei välttämättä. Nimittäin, jälleen kerran me keskitymme itseemme ja unohdamme yleisö, Kenelle tämä kirje on kirjoitettu? Ei meille, vaan niille. Silloin siellä. Ja se ei taaskaan edelleenkään vieläkään tarkoita sitä, että tällä tekstillä ei ole meille mitään sanottavaa. Mutta ensisijainen yleisö oli ne tessalonikalaiset siellä. Ei heille ole hyötyä siitä, että heille kirjoitetaan spekulatiivisesti asioista, jotka tapahtuu 2000 vuoden päästä. Ja lisäksi tuossa tekstissä on yksityiskohtia, joiden perusteella on syytä uskoa, että puhe todellakin oli noille ihmisille ajankohtaisista asioista toisen Tessalonikalaiskirjan ekasta luvusta käy ilmi, että Tessalonikan seurakunta kärsi vainoa. Tessalonikassahan oli merkittävä juutalaisyhteisö ja nämä oli aggressiivista sorttia. Apostolien teoissa kerrotaan, että Paavali lähti Tessalonikasta Bereaan, jossa juutalaiset oli jalompia kuin Tessalonikassa. Mutta Tessalonikan juutalaiset seuras perässä ja järjesti rettelön Bereassakin. Paavali huomioi nämä vainot alkutervehdyksessään luku 1 ja 4 ja 8. Itsekin Jumalan seurakunnissa kerskaamme teistä teidän kärsivällisyydestänne ja uskostanne kaikissa vainoissanne ja ahdistuksissa, joita teillä on kestettävänä ja jotka ovat osoituksena Jumalan vanhurskaasta tuomiosta, että teidät katsottaisiin arvollisiksi Jumalan valtakuntaan, jonka tähden kärsittekin. Koskapa Jumala katsoo oikeaksi kostaa ahdistuksella niille, jotka teitä ahdistavat ja antaa teille, joita ahdistetaan levon yhdessä meidän kanssamme, kun Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa tulen liekissä. Ja kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkä ole kuuliaisia meidän Herramme Jeesuksen evankeliumille. Tämä Jumalan kosto ei asia yhteyden perusteella koske kaikkia maailman jumalattomia, vaan niitä, jotka heitä ahdistavat. Juutalaisia. Ja Paavali lupaa, että he saavat vainoista rauhan, kun Jeesus ilmestyy. Siinä on sana apokalypsis. Ja silloin nämä juutalaiset, jotka heitä nyt ahdistavat, saavat itse osakseen ahdistukseen. Ja on yksi tapahtuma lähitulevaisuudessa, johon kaikki tuo liittyy, ja se on Jerusalemin tuho vuonna 70. Jeesus puhuu siitä suurena ahdistuksena. Matteus 24 joka kohtaa sitä sukupolvea. Silloin, koska se oli juhlavuosi ja koska kenraali Tiituksen hyökkäys tai piiritys Jerusalemia vastaan tapahtui pääsiäisen tienoilla, Jerusalemissa oli juutalaisia myös muualta Rooman valtakunnan alueelta ja sitten myös varmasti tessalonikalaisia. Päätelen siitä, millaisella paatoksella ja sillä he vainos seurakuntaa. TS, siellä varmasti menehtyi myös Tessalonikasta pyhinvailusmatkalla olleita juutalaisia, mikä lamaannutti Tessalonikan juutalaisyhteisön siten, että vaino taukos. Tästä ilmestymisestä se ilmestyskirja puhuu. Se on Jeesuksen Kristuksen ilmestys. Ja ilmestyskirjan pääpointti on siinä, mitä pian tulee tapahtumaan. Pian, ei 2000 vuoden päästä ellei ilmestyskirja nivoa yhteen ja laita päätepistettä vanhalle liitolle, se jää avoimeksi ja roikkumaan. Mutta se ei jää roikkumaan, koska mitä Jeesus sanoi laista, että hän ei ole tullut sitä kumoamaan, vaan täyttämään. Useimmat ei edes tajua, mitä se tarkoittaa, kun Jeesus sanoo, että hän ei ole tullut laki kumoamaan, vaan täyttämään. Mutta meidän mielissämme kuitenkin, me käytännössä väännetään se tarkoittamaan, että kumoamaan. Koska kun lain vaatimus on täytetty, niin se ei ole enää voimassa, eikä se koske ketään. Mutta se ei ole totta, vaan laki on voimassa ja se koskee kaikkia maailman ihmisiä. Mutta jos sä oot Kristuksessa, niin sua ei tuomita lain mukaan, koska kaikki se, millä tavalla sä olet rikkonut ja vielä tulet rikkomaan Jumalan lakia vastaan, on jo tuomittu Kristuksessa. Jeesus täytti Jumalan lain elämällä, lain alla, täydellisen elämän, jolla hän ansaitsi vanhuskauden, jonka hän antaa lahjaksi kaikille niille, jotka uskoo. Ja niiden rangaistus, jotka uskoo, puolestaan, on sälytetty hänen päälleen. Mutta tässä lain täyttämisessä on eräs aspekti, jonka mä heitän ilmaan ihan vain ajatuksena tässä. Eli nyt ei ole tarkoitus olla dogmaattinen, mutta mieti tätä. Jumalalla, Jahvella on vaimo, se on Israel liittokansa. Se liitto on Jumalan avioliitto, mutta Israel on uskoton vaimo, joka harjoittaa haureutta vieraita Jumalien kanssa. No niinhän se ei mene, että kun vanha liitto rikotaan, niin se vaan unohdetaan ja jätetään roikkumaan ja tehdään uusi liitto tilalle. Ei, vaan vanha liitto pitää lopettaa jollain tavalla. Liiton rikkominen pitää käsitellä. Lain mukaan rangaistus aviorikoksesta on kivitys. Ja juuri siitä Jerusalemin hävityksessä vuonna 70 on kyse. Jos ajatellaan, että Jeesus on tullut täyttämään lain, niin laissa on tämmöisiä asioita, niin kuin just tämä kivitysrangaistus aviorikkoja vaimolle. Jos Jeesus ei suorita tätä rangaistusta, niin onko hän silloin täyttänyt koko lain? Tämä on se kysymys. Tämä on se, tämä on se pointti, mitä mä hain takaa. Mutta jos on niin, että ilmestyskirja puhuu asioista, jotka on meidän tulevaisuudessamme, niin silloin Raamatussa ei ole mitään, mikä puhuisi siitä, miten viidennen Mooseksen kirjan 28. luvun kiroukset kohtaa tottelematonta kansaa. Ne kiroukset jää pelkiksi tyhjiksi uhkauksiksi, eikä se tarina pääty, vaan se jää roikkumaan. Se jää ilman roikkumaan. Kuuntelen tätä. Mutta jos sinä et kuule Herran sinun Jumalasi ääntä, etkä tarkoin pidä kaikkia hänen käskyjensä ja säädöksiensä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, niin kaikki nämä kiroukset tulevat sinun päällesi ja saavuttavat sinut. Kirottu olet sinä kaupungissa ja kirottu olet kedolla. Kirottu on sinun korisi ja sinun taikina kaukalusi. Kirottu on sinun kohtusi hedelmä ja maasi hedelmä. Kirottu sinun raavaittesi, vasikat ja lampaat ja sikaritset kirottu olet tullessasi ja kirottu olet lähtiessä. Herra lähettää sinun sekaisin kirousta, hämminkiä ja uhkaa, mihin tahansa ryhdyt. Kunnes äkisti tuhoudut ja hukut töittesi pahuuden tähden, kun olet minut hyljännyt. Herra antaa ruttotaudin tarttua sinuun, kunnes se sukupuuttoon hävittää sinut siitä maasta, jolta menet ottamaan omaksesi. Herra lyö sinua hivutustaudilla, kuumeella, poltteella ja tulehduksella ja kuivuudella nokitähkällä ja viljanruosteella ja ne vainoavat sinua kunnes menehdyt. Ja taivaasi, joka on sinun pääsi päällä, on niin kuin vaski. Ja maa, joka on allasi, on niin kuin rauta. Herra muuttaa sinun maasi sateentomuuksia tuhaksi tai vasta se tulee sinun päällesi, kunnes tuhoudut. Herra antaa sinun vihollistesi voittaa sinut. Yhtä tietä sinä menet heitä vastaan, mutta seitsemän tietä sinä heitä pakenet. Ja sinä tulet kauhistukseksi kaikille valtakunnille maan päällä. Ja ruumiisi joutuvat ruuaksi kaikille taivaan linnuille ja maan eläimille, eikä kukaan karkoita niitä. Herra lyö sinua Egyptin paiseilla ja ajoksilla, ihottumalla ja ruveilla, joista et parannu. Herra lyö sinua hulluudella, sokeudella ja mielisairaudella. Sinä haparoit keskellä päivää niin kuin sokea haparoi pimeässä. Sinä et menesty teillesi, vaan kaiken elinaikasi sinä olet oleva sorrettu ja ryöstetty, eikä ole auttaja Sinä kihlaat naisen, mutta toinen makaa hänet. Sinä rakennat talon, mutta et siinä asu. Sinä istutat viinitarhan, mutta et korjaa sen hedelmää. Härkäsi teurastetaan sinun silmiesi edessä, mutta sinä et sitä syö. Aasisi ryöstetään sinulta sinun nähtäsi, eikä sitä anneta sinulle takaisin. Lampaasi joutuvat sinun vihollistesi valtaan, eikä sinulla ole auttajaa. Sinun poikasi ja tyttäresi joutuvat vieraan kansan valtaan, sinun silmäsi näkevät sen ja raukeavat heitä alin omaa ikävöidessäsi, mutta sinä et voi sille mitään sinun maasi, hedelmän ja kaiken sinun vaivan näkösi kuluttaa kansa, jota sinä et tunne. Kaiken elinaikasi sinä olet oleva sorrettu ja runneltu. Sinä tulet hulluksi siitä, mitä sinun silmäsi näkevät. Herra lyö sinuun, sinun polviisi ja pohkeisiisi, pohkeisi, siisi, siisi, pahoja paiseita, joista et paran kantapäästä kiireeseen asti. Herra vie sinut ja kuninkaan, jonka itsellesi asetat, kansan luo, jota sinä et tunne ja jota sinun isäsi eivät tunteneet. Ja siellä sinä palvelet muita jumalia, puu- ja kivijumalia, ja sinä tulet kauhistukseksi, sananparreksi ja pistopuheeksi kaikille niille kansoille, joiden keskuuteen Herra sinut kuljettaa. Paljon siementä sinä viet pellollesi, mutta vähän sinä korjat. Sillä heinäsirkat hävittävät sen. Viinitarhoja sinä istutat ja hoidat, mutta viiniä et saa juodaksesi, etkä tallettaaksesi. Sillä madot syövät sen. Öljypuita sinulla on kaikkialla alueellasi, mutta öljyllä et sinä itseäsi voitelle, sillä sinun öljymarjasi varisivat maahan. Poikia ja tyttäriä sinulle syntyy, mutta et saa niitä pitää, sillä he vaeltavat vankeuteen. Tuhohyönteiset valtaavat sinun, kaikki sinun puusi ja sinun maasi hedelmän muukalainen, joka asuu keskuudessasi, kohoaa sinun ylitsesi yhä ylemmäksi, mutta sinä painut aina alemmaksi. Hän lainaa sinulle, mutta sinä et voi lainata hänelle. Hän tulee pääksi, mutta sinä hännäksi. Kaikki nämä kiroukset tulevat sinun päällesi, vainoavat sinua ja saavuttavat sinut, kunnes tuhoudut. Koska et kuullut Herran sinun Jumalasi ääntä, etkä noudattanut hänen käskyjensä ja säädöksiensä, jotka hän oli sinulle antanut. Ne jäävät merkkeinä ja ihmeinä sinuun ja sinun jälkeläisiisi iankaikkisesti. Koska et palvelut Herraa sinun Jumalaasi ilolla ja sydämen halulla, kun sinulla oli yltä kyllin kaikkea, on sinun palveltava vihollisiasi, jotka Herra sinun kimpuusi lähettää nälässä ja janossa ja alastomuudessa ja kaikessa puutteessa. Ja hän panee sinun kaulallesi rautaisen ikeen, kunnes hän sinut tuhoaa. Herra nostaa sinua vastaan kaukaisen kansan, joka tulee maan äärestä lentää niin kuin kotka kansan, joka, jonka kieltä sinä et ymmärrä, tuimakatseisen kansan, joka ei armahda vanhaa eikä sääli nuorta. Se syö sinun karjasi hedelmän ja maasi hedelmän, kunnes sinä tuhoudut. Se ei jätä sinulle mitään, ei jyviä, ei viiniä, eikä öljyä, ei raavaittasi vasikoita, eikä lampaittasi karitsoita, kunnes on tehnyt sinusta lopun. Ja se ahdistaa sinua kaikissa porteissasi, kunnes korkeat ja lujat muurisi, joihin sinä luotit, kukistuvat kaikkialla maassasi. Se ahdistaa sinua kaikissa porteissasi, kaikkialla sinun maassasi, jonka Herra sinun Jumalasi on sinulle antanut. Siinä hädässä ja ahdistuksessa, johon sinun vihollisesi saattaa sinut, sinä syöt oman kohtusi hedelmän, syöt poikiesi ja tyttäriesi lihaa, jotka Herra sinun Jumalasi on sinulle antanut. Hempeästi ja hekumallisesti elänyt mies sinun keskuudessasi katselee silloin karsaasti veljäänsä ja vaimoaan, joka hänen sylissänsä on, ja jäljellä olevia lapsiaan, jotka hän on jättänyt henkiin. Kenellekään heistä hän ei anna lastensa lihaa, jota hän itse syö, kun hänellä ei ole mitään muuta jäljellä siinä hädässä ja ahdistuksessa, johon vihollisesi saattaa sinut kaikissa sinun porteissasi hempeästi ja hekumallisesti elänyt nainen sinun keskuudessasi, joka hekumassaan ja hempeydessään ei edes yrittänyt laskea jalkaansa maahan. Katselee silloin karsaasti miestä, joka hänen sylissänsä on ja omaa poikaansa ja tytärtänsä, eikä suo jälkeläisiä, jotka tulevat hänen kohdustansa, eikä lapsia, joita hän synnyttää sillä kaiken muun puutteessa. Hän syö ne itse salaa, siinä hädässä ja ahdistuksessa, johon vihollisesi saattaa sinut sinun porteissasi. Jos et tarkoin noudata kaikkia tämän lain sanoja, jotka ovat kirjoitettu tähän kirjaan, niin että pelkää tätä kunniallista ja peljättävää nimeä Herraa, sinun Jumalaasi, niin Herra panee sinun ja sinun jälkeläistesi kärsittäväksi erinomaisia vaivoja, suuria ja pitkällisiä vaivoja, pahoja ja pitkällisiä sairauksia. Hän kääntää sinua vastaan kaikki Egyptin taudit, joita sinä pelkäät, ja ne tarttuvat sinuun. Ja kaikki naisia muita sairauksia ja vaivoja, joista ei ole kirjoitettu tässä lakikirjassa, Herra nostattaa sinua vastaan, kunnes sinä tuhoudut. Ja teistä, jotka ennen olitte monilukuiset kuin taivaan tähdet, jäi jäljelle ainoastaan vähäinen joukko, koska et kuullut Herran sinun Jumalasi ääntä. Ja niin kuin Herra ennen iloitsi teistä siitä, että te teki teille hyvää ja antoi teidän lisääntöä, niin Herra silloin iloitsee teistä siitä, että hävittää ja tuhoaa teidät. Ja teidät temmataan irti siitä maasta, jota sinä menet ottamaan omaksesi. Ja Herra hajottaa sinut kaikkien kansojen sekaan maan äärestä toiseen, ja sinä palvelet sillä muita jumalia, joita sinä et tunne, ja joita sinun isäsi eivät tunteneet puuta ja kiveä. Niiden kansojen seassa sinä et saa rauhaa, eikä jalkasi löydä lepopaikkaa. Herra antaa sinulle siellä vapisevan sydämen, rauennet silmät ja nääntyvän sielun, ja sinun elämäsi näyttää sinusta olevan hiuskarvan varassa. Yöt ja päivät sinä olet pelon vallassa. Etkä ole varma hengästäsi, aamulla sinä sanot, jospa olisi ilta, ja illalla sanot, jospa olisi aamu. Sellaista pelkoa sinä tunnet sydämessäsi, ja sellaisia näkyy, ja sinä näet silmissäsi. Ja Herra vie sinut laivoilla takaisin Egyptiin samaa tietä, josta minä sanoin sinulle, et ole sitä enää näkevä. Ja siellä teitä kaupitaan vihollisienne orjiksi ja orjattariksi, mutta ostajaa ei ole. Huh, huh. Siinä oli kirousta kerrakseen, eikä se voi jäädä tyhjäksi uhkaukseksi, koska Mooses sanoo vielä, viides Mooseksen kirja 31 ja 29, sillä minä tiedän, että te minun kuoltuanne vaellatte kelvottomasti ja poikkeatte siltä tieltä, jota minä käskin teidän vaeltaa. Sen tähden on onnettomuus kohtaava teitä aikojen lopulla, kun te teette sitä mikä on pahaa Herran silmissä ja vihoitatte hänet kättenne teoilla. Aikojen lopulla. Kuuntele tuota sanastoa ja sitten aseta itse opetuslasten saappaisiin, kun he öljymäällä kysyy Jeesukselta, että hei, mikä on aikojen lopun merkki? Ja mitä Jeesus puhuu suuresta ahdistuksesta? Se on ahdistuksien ahdistus. Suuri onnettomuus, joka on kohtaava Israelia aikojen lopulla. Ei Mooses maailmanhistorian lopusta puhu, vaan Jumalan säätämästä ajanjaksosta, joka loppuu suureen onnettomuuteen. Sen jälkeen koittaa uusi aika ja uusi liitto. Ja tämä suuri onnettomuus, suuri ahdistus. Egyptin vitsaukset Israelin päällä. Kosto liitorikkoille. Aviorikkoja vaimon kivitys. Kaikki tämä, on näin, näin uskon, on osa sitä, mitä Jeesus tarkoittaa, kun hän sanoo. Älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En, en minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Ja näin menee myös viimeinen mahdollisuus siihen, että meillä olisi raamatussa jotakin lopun aikojen demonisesta diktaattorista, koska jos ilmestyskirja puhuu siitä, kuinka vanhan liiton kiroukset kohtaa uskotonta kansaa ja kuinka uusi liitto korvaa vanhan ja koittaa uusi aika, niin silloin ei se petokaan siellä ole tulevaisuutta meihin nähden, vaan kaukasta menneisyyttä. Mutta jos vielä palataan takaisin tuohon laittomuuden ihmiseen, niin siitä voi tehdä vielä seuraavia huomioita. Huomio numero yksi. Hmm. Laittomuuden ihminen on ihminen. Huomio numero kaksi. Tessalonikalaiskirjeen kirjoitusajankohtana laittomuuden salaisuus oli jo vaikuttamassa, mutta sitä esti tai pidätti jokin rajoittava tekijä on oikeasti uskovaisia, kuten käsittääkseni esimerkiksi Kent Hovind, joka, joka, oikeasti uskoo, että laittomuuden ihminen oli olemassa jo silloin ja on edelleen ja odottaa jossakin piilossa suurta chanssiään käsiään ilkeästi hieroskellen superpahiksen tavoin. <hah> <hah> Naureskellen. Mutta se on melko pitkäikäinen ihminen sitten ja sillä on varmaan jo tylsää. Se ei ole kovin realistista, ellei haluta väittää myös, että se on juuri sitä saatanan vaikutusta ja liittyy niihin ihmeisiin ja tunnustekoihin, että se elää niin kauan. Mutta mun mielestä on paljon realistisempaa muistaa taas, taas kerran se yleisörelevanssi ja todeta, että tekstissä on riittävästi vihjeitä siitä, että kyse oli sen aikaisille ihmisille relevanteista ja ajankohtaisista asioista. Että ei ole mitään syytä lykätä niitä kaukaiseen tulevaisuuteen. On perusteltu uskoa, että tämän tekstin tapahtumat on tapahtuneet jo ja että laittomuuden ihminen tuli jo ja meni jo Mä linkitän tuohon alas mielenkiintoisen artikkelin Kenneth Gentriltä, jossa hän argumentoi, että laittomuuden ihminen oli Nero, keisari Nero. Se, mikä pidättää, oli edellinen keisari, eli Claudius. Neron valtaan nousun myötä Rooman imperiumin luonne muuttui ja laittomuus ja anarkia sai vallan. Laittomuuden salaisuus oli jo vaikuttamassa, mikä saattaa viitata salajuoneen myrkyttää Claudius, että Nero pääsee valtaan. Ja jos niin on, ja jos laittomuuden ihminen on keisari Nero, niin silloin itse asiassa on perustelut vetää yhtä suuruusmerkit laittomuuden ihmiseen pedon välille, koska näin mä uskon, peto on Rooman valtakunta, joka henkilöityy keisari Nero. Se, mitä me tiedämme tästä pedosta, on tämä. Ja minä näin peron nousevan merestä. Sillä oli kymmenen sarvea ja seitsemän päätä ja sarvissansa kymmenen kruunua ja sen päihin oli kirjoitettu pilkkaavia nimiä. Ja peto, jonka minä näin, oli leopardin näköinen ja sen jalat ikään kuin karhun ja sen kita niin kuin leijonan kita. Jalo antoi sille voimansa ja valtaistuimensa ja suuren vallan. Ilmestyskirja 13, kaksi ensimmäistä jaetta. Tässä kuvaillaan pedon ulkonäköä, sillä viitataan takaisin Danielin kirjaan, jossa esiintyy petoja. Ja tämä ilmestyskirjan toinen peto lainaa ominaispiirteitä niiltä kaikilta. Ensimmäinen on kuin leijona, toinen on kuin karhu ja kolmas on kuin panteri. Mutta sitten on neljäs, joka on kauhea. Se, että tämä ilmestyskirjan toinen peto lainaa Danielin kirjan kolmelta ensimmäiseltä pedolta vihjaa siitä, että se itse asiassa on tuo sekvenssi, viimeinen peto, tuo kauhea peto. Ja kuten täällä, niin myös Danielin kirjassa sillä kauhealla pedolla on kymmenen sarvea ja se herjaa ja puhuu pilkapuheita. Se on se sama peto. Maailman valtakuntien sekvenssissä tuntomerkkien perusteella leijonan näköinen peto on Babylon karhu on persia, panteri on kreikka, joten mikä siellä jäljelle, mikä tulee seuraavaksi? No tietysti Rooma. Ja näin, kun Raamattu tulkitsee itse itseään ja me käytämme hieman logikaa, niin meillä on mielestäni aika vastaan sanomaton keissi. Ilmestyskirjan toinen peto on Rooma. Ja nyt newsflash! flash. Rooman valtakunta ei enää olla olemassa. Eli petoa ei ole enää olemassa. Se ei siis voi olla mikään lopun ajan demoninen maailmanvaltakunta. Jos laittomuuden ihminen oli Nero, niin sekin mokoma on kuollut. Ja Antikristus, kuten me totesimme, ei millään tavalla ole yhteen sopiva lopun aikojen demonisen diktaattorin kanssa. No mitä meille sitten jäi jäljellä? Ei mitään. Mistä me pierastaa lopun ajan saatanallinen maailmanvaltakunta ja sille demoninen diktaattori? Ei mistään. Sellaista ei ole tulossa. Se on fiktiota. Vilkkaan mielikuvituksen tuotetta. Se on uskovaisten versio katastrofileffoista ja dystopianovelleista. Se on hömppää. Sieluni silmin mä näin joiden kuiten tähän saakka kuunnelleiden hyperventiloivan ahdistuneen näitä. Miksi sä viet multa kaiken pois? Kaikki mun hienot kuvitelmat ja skenaariot. Eikö Raamattu puhu mitään mun tulevaisuudesta. Ei. Ei puhu. <laughs> Se, miksi ekan vuosisadan kristityt sai ilmestyksen lähitulevaisuuden tapahtumista, johtui siitä, että ne tapahtumat oli osa vielä osittain keskeerästä pelastussuunnitelmaa. Ja Jeesuksen vindikaatiota, eli siis sitä, että nuo tapahtumat vahvistaa hänet ja hänen väitteensä siitä, kuka hän on. Se on kaikki tehty. Ei Jumala halua, että sä kuikuilet kaula pitkällä ja silmät soikeana tulevaisuuteen ja unohdat elää. Ja valitettavasti se on unohdettukin. Kun me olemme orientoituneet tulevaisuuteen ja asennoituneet siten, että tämä paatti uppoo kohta ja että meidät temmataan täältä pois, lälläs lää. Niin me ei olla oltu uskollisia sen leiviskan kanssa, joka meillä on annettu. Ei me olla rakennettu mitään olettaen, että se kestää seuraavat tuhat vuotta me ollaan kyhätty häkkyröitä Jesarista ja Aaltopahvista, koska me ei uskota, että Jumalan valtakunta voittaa ja vallottaa tämän maailman, vaan että se häviää, että se ajetaan nurkkaan, josta Jumala sen ehmeellisesti pelastaa tempaamalla sen pois. On jo kaikki globalistin suunnitelmat ja Great Reset ja Agenda 2030 ja New World Order ja Bilderberg ja niin päin pois. Mutta tiedättekö, mitä Jumala on niistä mieltä? Tämä on lempiraamatun paikka, niin psalmi 2. Se kertoo. Hän nauraa niille. Hän pitää niitä pilkkana. Uskotko sä sen? Kun mä olin lapsi, niin mä pelkäsin lopun aikaa. Mä pelkäsin Antikristusta ja aikuisenakin vielä. Ja totta kai mua yritettiin lohduttaa, että kun ei, ei tarvi pelätä, että kyllä Jeesus pitää sinusta huolen. Ja mä pelkäsin silti. Mutta tiesitkö, että ihan oikeasti ei tarvitse pelätä antikristusta. Ei tule olemaan mitään Nikolai Karpatia. Ei tule olemaan mitään lopun aikojen demonista diktaattoria. Antikristus ei ole sitä, mitä sulle on opetettu. Ainut maailmanhallitus, joka on ja tulee olemaan, on Jumalan valtakunta. Jeesus on kuningasten kuningas ja herra ja herra. Hän istuu valtaistumella ja hallitsee. Ja hän murskaa kaikki muut valtakunnat. Tuhoaa kaikki, jotka häntä vastaan nousee. Sanansa miegal. Antikristuksia tulee ja menee. Ja ne me kyllä tunnistetaan, eikö niin?